Nopea video. Multa kysyttiin, että mikä se mun labra on tossa, kun Matias Keskituvan live-lähetyksessä oltiin, oliko se nyt perjantaina, niin tässä nyt se on. Mikä on mun labra? Tässä on tämmönen työasema viidakko. Tuolla on joku AMD siellä on, en muista yhtään mikä, mutta se on suhteellisen tehokas pöytäkoneeksi kyllä. Sitten tässä on Linux-asema periaatteessa, että tähänkin on tulossa Linuxi, mutta toistaiseksi mä joudun olemaan Windowsissa ajan puutteen vuoksi ehkä jopa. Mutta joo, tossa on Dymo, eli sillä saadaan tarroja tulostettua ja niin päin pois. Tossa on kaiuttimet, mitkä mulla on lähdössä kotiin. Mä vaihdoin kotolta nämä tänne. Ja otan sitten nämä, kun mä tarvitsen siellä enemmänkin sitä tarkempaa äänentoistoa tai parempaa äänentoistoa, että siitä kuulee, mitä mä puhun videoilla. Nää humisee vähän enemmän, että siksi tein sellaisen homman. Siinä on tietenkin Linux-mukelo, josta minä kahvini täällä juon. Siinä on projektikoneita. Täällä on näitä pöytiä aika hyvin. Mä oon niitä pyydellyt ja niitä on ihan mukavasti tullut. Siinä on yhteen tulevaan videoon materiaali, eli Xboxi. Ja tämä Xboxi tulee tutustumaan tällaiseen laitteeseen melko pian. Joo. Sielläkin on projektia ostoskärryssä. Vanhoja dellejä, ne on menossa tonne eri luokkiin sitten, niin siinä on sitten mun käytössä oleva tulostin. Tai no, mulla on nyt kaikki käytössä, mutta siis tää on täällä huoneessa. Tuolla on palvelimet, siellä ne jyllää. Tosin nyt se on aika vähällä käytöllä, tietenkin kun täällä on lomaviikko. Siinä on PFSensen varakoneita, eli jos näistä sattuu joku tai mikä mulla on käytössä ja sattuu hajoamaan, niin mä voin napata vaan tosta noin. Samoilla asetuksilla lähtee heti, paitsi tämä. Toi on semmonen, mikä pitää laittaa vielä kuntoon. Siellä on jotain projektia. Kyllä täällä näitä on ja raatojakin alkaa tulemaan. Näyttöjä, niitä on aika paljonkin. Yksi projekti oli, mä löysin noita, kun mä jo yhden videon laitoin tänne YouTubeen, niin kasetteja löytyi tuolta mun laatikoista ja siis kotolta. Ja mulla oli oma tämmönen nauhakamera mennyt rikki, niin täältä nyt sit saattu löytyä semmonen, niin mä oon niitä pelastellut nyt sitten koneelle. Jees. Tuossa on joku radio, niin ostakaa pois. Se on melkoinen imuri, mutta ei se mitään, jos pelaa vaikka kuulokkeet päässä, niin sillä on mitään väliä, pitääkö se meteliä. Sillä voi pelata aika hyvin vielä. Joo. Olisikohan mulla näitä jopa kaksi? Mulla taitaa olla näitä kaksi, että ne saattaisi pystyä sillata kiinni. Mä en muuten tiedä, jos pystyykö tätä mallia sillata, mutta kyllä siinä on portti. Tai toi liitin. Ihan jees. Semmosta. Mut tämmönen tää on täällä, missä mä häärään päivät, illat sun muut. Joo. Ei huono. Että on pystynyt siirtää sieltä kodista niin tänne enemmän niitä semmosia säätöhommiakin. Niin työn ohessa pystyy sit hyvin häärätä omien projektien parissa. Joo. Sielläkin on itse asiassa tää ei ole projekti, tää on varakone. Et jos jossain levii joku kannettava, niin tosta saa sit otettua. Siksi se varmaan on tässä näin, kun mä oon sen joskus johonkin antanut ja hakenut sit pois, kun on saanut koneen kuntoon. Joo, siis toi näyttö on tossa kiinni. Se varmaan kyllä selvisi jo kaikille. Tämmöstä. Sieltä pilkottaa USB-hubi. Se on ihan hyvä tossa. Ja
tuossa on sitten näyttö pystyssä just sen takia, koska usein tulee skriptejä väännettynä muuta, niin se yllättävä kyllä, niin siinä kohtaa tarvii 1-2 hirveästi tilaa. Ja nimenomaan pystyasennossa, niin rivejä mahtuu paljon näkyville kerralla. Ihan ehdoton juttu. Ja sitten se on hyvä myös sähköpostilla, niin kuin Gmaille, niin kuin mulla tuossa on, ja Spotify on nyt siellä, mutta ne menee hienosti just siihen, kun ne on pystyssä, niin sä näet paljon enemmän sisältöä. Joo. Tuolla on sitten tuolla on jo raato-osasto, että noille ei hirveästi enää, että niistä saa varaa osaa näyttöä, prosessuja ja muuta. Muistit niistä on viety, kovalevyt niistä on jo viety, että ne on tuolla liikenteessä, mutta niissä on kuitenkin, jos joskus jotain leviää, niin sieltä sit voi ottaa. Joo. Tämmöstä. Siinä on mun hieno viritelmä internetille. Siitä. Se on hyvin tolleen niinku pystyssä, niin sitä on helppo käsitellä. Se on vähän tolleen. Joo. Varmaan jotain vielä pitäisi sanoa, mutta... Joo, tossa on se vanha palveli, mikä mulla jo viimevuotisissa videoissa oli esillä. Olisiko ollut jo toissavuotisilla, kun ei enää muista. Mutta se on nyt kaivettu tuolta, siellä oli hämähäkillä koti ja se on nyt häädetty sieltä ja putsattu muutenkin. Mahdollisesti olisi tulossa lisää siihen osia, mä saisin ehkä jopa noin muistipankit täyteen. Ja siinä on joku Xeoni, en muista mikä. Niin. Kokeillaan, jos me saadaan siitä joku kiva lelu. Tuolla takanakin on yksi i5, joku. Tai jonkun sukupolven i5, en muista yhtään mikä. Siitäkin se menee varmaan tonne sit käyttöön, kun mä sinne asti kerkiän. Joo. Parempi tuoli pitäisi kyllä olla. Tarttisi sellaisen, jossa on pitkä selkänoja ja mahdollisesti niskatuella. Semmoisia tuo varastossa on, mutta se varasto ei ole ihan lähellä, niin siinä on oma ongelmansa hakee. Ja sen vielä, minkä mä näin siellä, niin se oli siellä ylähyllyllä kauhean korkealla. Että mä en tiedä, miten sen sieltä saisi. Iso tuoli kuitenkin. Joo, nyt tämmönen. Kun on kyselty. Kyllä tää labra tästä kehittyy vielä. Tuot lähtee roinaa veksi ja siihen alkaa tulla omaa kamaa ja noin päin pois, niin saadaan tää vähän paremmaksi. Kyllä, tässä aina on vähän tätä säätämistä. Varaa on. Säädellä. Mä en tiedä, alkaa nyt pöytätilaa varmaan olla ihan hyvin jo. Kyllä aina yksi pöytä tähän väliin voisi ehkä heittää sitä vielä yhden. Koska nämä täyttyy yllättävän äkkiä. Kun sä alat jotain tekemään, niin siis on niin ihmeellistä. Se on vähän sama kuin näiden näyttöjen kanssa. Että eihän tänne mahu yhtään mitään. Vaikka vois kuvitella, että herra, että täällä on 4 pöytää, mutta ei. Eihän nää riitä. Ei nyt riitä millään, näkehän se. Roina on niin pirusti. Joo. No, mutta täältä